Tervehdys. Tulihan se sitten valkea joulu Helsinkiin ja pakkanenkin. Vaikka välillä näytti jo huonolta, mutta muistakaa nyt sentään kuitenkin, että tarvitaan 5 sentin jää, joka kestää ihmisen. Ja niin pilkkiälle vanhan säännön mukaan riittää tietysti 3 senttiä. Hallitus päätti muutaman viikon jahkailun jälkeen sittenkin vetää hätäjarrusta. Ja tämähän on vähän niin kuin olisi pohjoisen junassa päätetty jo Tampereen kohdalla, että kiskaistaan sitten hätäjarrusta, mutta vasta viikon päästä. Radiossa joku sanoi, että tämä hätäjarrun kiskaisu osuu ravintoloille parhaaseen sesonkiaikaan. No, tähän asti olen kyllä kuvitellut, että tammikuu olisi jonkunnäköistä rospuuttoaikaa, ellei peräti sitä kuuluisaa tipatonta tammikuuta. Ja joku sanoi niinkin, että voi kauhistus, kun baarit menevät jouluaattona kiinni, tai ainakin pilkku tulee kello 21. No, minun nuoruudessani ne menivät kyllä kiinni aatonaattona. Nyrkki tulee sittenkin, nimittäin Krista Kiurun johtama koronanyrkki. Hehe, tulihan se sieltä, vaikka ei sitä varmaan sillä nimellä saa kutsua. Mutta tuli toinenkin uutinen tietysti, sillä Kiuruhan näyttää jäävän tässä ennen pitkää äitiyslomalle. Onneksi olkoon. Nyt tietysti arvuutellaan kovasti jo seuraajaa tai tuuraajaa. Eikös tää nyt ole ihan selvä peli? Sanna Marinin ehdokas kaikkiin tehtäviin on tähän saakka ollut Ilmari Nurminen. Toistaiseksi on vielä hieman epäselvää, miten käy jääkiekon SM-liigan näiden rajoitusten tullessa voimaan, mutta olisihan se nyt ollut ainakin vallan mielenkiintoinen ihmiskoe nähdä, että selviääkö tai pyöriikö Suomen jääkiekko enää edes muutaman viikon ilman kaljaa. No, rajoituksia tulee. Annetaan tähän musiikkitaloonkin nyt vahva vaskisuositus. Jotain hyvääkin. Olkiluoto 3 rouskuttaa jo sähköä valtakunnan verkkoon niin, että vihreätkin kiittelevät. Melkoinen jymypaukku tämä. Ei muuta kuin armollista joulua ja napsauttakaa kiukaat päälle, kun sähköä riittää.